Tämä tila alun perin on yksi Reilan kantatiloista, eli Äijälän tila. Silloin ennen sotia on käynyt niin, että tila isäntäpari jäi lapsettomaksi. Ja emänän kuoltua niin isäntä testamenttasi tämä semmoiselle ehdolle, että tänne perustetaan puutarhakoulu. Ja puutarhakoulu on aloittanut täällä muistaakseni 1948. Ja sen jälkeen tämä meni myyntiin koko tila, niin tänne ilmestyi semmoinen viihdeyrittäjä, joka maalaili isoja kuvioita tänne, että mitä kaikkea täällä tulee olemaan hotelleja ja mitä kaikkea. Muistaakseni 67 täällä oli sitten Suomen suurimmat juhannusjuhlat. Täällä oli Danit ja Katri Helenät. Ja se kuvio tuli aika äkkiä ilmi, että ei siitä tullutkaan iso bisnesti. Silloin sitten puolustusvoimat oli kiinnostunut, että he tarvitsivat tältä alueelta alueita. Ja tästä oli harjoitusalue, eli täällä oli Säkylän porukkaa ja kenttätykistöä, rannikkotykistöä. Ja jossain vaiheessa, no kyllähän se enemmän ja vähemmän häiritti aina se meteli, mitä täällä oli. Puolustusvoimat ilmoitti sitten, että 2014 loppuun mennessä niin he luopuivat tämän alueen käytöstä. Ja alkoi tietenkin kiinnostaa kyläyhdistystäkin, että no, mitä täällä sitten tapahtuu. Ja jossain vaiheessa kysyttiin luontopalvelulta, että jos kyläyhdistys haluaisi tehdä jotain, niin onko se mahdollista, että täällä tehdäisi jotain. Ja sitten kun aukesi tämä Ravaka-Lure-projekti, niin silloin me päätettiin, että katsotaan tämä kortti. Ja silloin sitten saatiin aikaiseksi semmoinen suunnitelma, jonka Metsähallitus oli valmis hyväksymään. Viime syksyn jo alettiin toteuttamaan sillä tavalla, että merkattiin polkuja. Ja talven aikana on kaadettu laavun tuki. Kasattiin toi kevään aikana tuonne saunarantaan ja sitten siirrettiin se tähän. Ja jos talkkokirjanpito laskee, pistää kaikki nimet sieltä, niin kuin monta talkkolaista on ollut, niin varmaan siellä on 15 eri nimiä. Hankkeen kannalta onneksi niin porukka on ollut eläkeläisiä, että ne on voinut tulla koskaan. Polku on noin 3 kilometriä pitkä ja tämä kulkee kolmen tyyppisessä ihan erilaisessa maastossa. Eli tuo pohjoinen pää niin näkee suoraan ulkomerellä ja se on karua kivikkoista rantaa. Mutta sitten tämä keskialue, tämä on tämmöistä hiekkakangasta. Ja laavu ja puuvaja ja huussi ovat tässä. Sitten on eteläpää, niin se on sitten taas ihan erinäköistä maisemaa. Se on matalaa, alavaa, rehevä kasvusta. Ja mitä kävijävihko on kattonut, niin paljon täällä liikkuu lapsiperheitä, koska tänne on kuitenkin aika helppo tulla. Tuolla eteläpäässä reilu saunalla on parkkipaikka ja tuolla pohjoisessa päässä Kyhkäränokas, siellä on parkkipaikka ja tässä välillä on toi Säikän parkkipaikka, niin me haluttiin se sillä tavalla, että tänne on helppo tulla, tänne pääsee autolla, jopa lasten rattaiden kanssa pääsee laavulle asti tulemaan. Se on aloittaisi jo niin kuin aika selvä, että kyllä tämmöisellä alueella on kysyntää. Monta kertaa siltä ihmiset, ihan vierat ihmiset, kun tulee tuohon ja ei tiedä tästä alueesta mitään, niin kyllä ne on ihan vilpittömän innoissaan, että tämä onkin hieno alue. Kävijöi täällä on ihan selvästi ollut niin, että Satakunnasta, Varsinais-Suomesta ja on sinne vihkoon ilmestynyt EU:sta muualtakin nimiä, ei pelkästään suomalaisilta.